kesäkuun 20. päivä. Tosi hellepäivä, ei oikein mitään jaksa tehdä, niin ajattelin, että otan täältä vähän videoa metsäpuutarhan puolelta. Täällä on joitakin muutamia kivoja kasveja nyt niin kuin auki. Niin kuin tässä on tää on Nomocharis aperta, tai ainakin sillä nimellä kylvetty. Tuossa nyt joku kukka niin kuin vähän paremmin. Onko tämä joku sulolilja tai mitä tämä olisi niin kuin suomalaiselta nimeltään. Aika korkea, yli mua polven. Tämä on tässä niin kuin, vaikka tämä on kuiva ja varjoinen paikka, niin se on tässä pärjännyt niin kuin useamman vuoden. Olisikohan tämä kylvetty ollut 2014 tai sitä luokkaa. Ja sitten täytyy vielä tässä näyttää kanssa jälkäisen juurella. Niin on, tässä on Balkanin syklaamia, ei kun purppurasyklaamia tämä, niin siellä on siemenkotia tulossa. Nyt täytyisi olla vaan sit tarkkana, kun ne heinäkuussa jossain vaiheessa yhtäkkiä ne vaan häviää. Niitä ei oikein pääse pussittamaankaan eikä mitään. Mut mennään katsomaan noita valeunikkoja tuolla noin. Tässä on, toi on tosi nätti heukerella. Mikä tuossa kulmassa on. Ai niin. Joo, aina tällä kun kulkeen sit vasta muistakin. Tätä voisin näyttää, mutta tää kyllä ei. Tässä on mulla toi on kärsäkalla toi. Liupaneen se. Eikä kun. Joo, se oli. Ja se on nyt niinku taantunut. Tää on jotenkin muuttunut kuivemmaksi tää paikka ja sitten tuossa on takana iso Aconitum orientale, joka on ihan jyräämässä tätä ja ehkä tätä pitäisi siirtää. Mutta kun se on toisaalta viihtynyt tässä, sen on poikanenkin vähän matkan päässä. Sitten on noita sinisiä ajuka, mikä on tuon rentoakan kaalia. Joo. Tää on tollaista, mutta sitten jos mennään tästä tänne, tää ruusu on Patches Red, tommonen metsäruusun tyyppinen. Mun mielestä on ollut kauhean kiva. Ja täällä on... Nää on mun siemen kasvatuksia. Sireenejä. Onko näin sit Unkarin tai puisto tai jotain sellaista. Tuoksuu ihanalle. Ja sit on yksi nuokkusireenikin. Tossa missä se olisi kukkia? Tuolla vaikka. Mut täällä on sitten näitä sinivaleita. Tässä on Seldoni. Ja tuolla takana on nyt auennut eka kukka. Hensol Violet. Katsoo aurinkoon päin. Tässä mulla on kanssa kilpirikot on ihan isoja. Ja saniaisia. Tässä on aika selvästi pienempi kuin nämä on tämä Bailey entinen betonikifolia. Näillä on pienempi kukka kuin kun näillä Seldoni-tyyppisillä alkaa kukkia vähän myöhempään. Tuossa on toi isoin. Värissä mä nyt en ihan hirveästi niinku eroja lopulta näe. Molemmat on semmosia ihan valeunikon sinisiä.
Mut kyllä ne on kivoja tällä. Tässäkin on aika varjosta. Tähän ei osu aurinko oikeastaan kuin ihan sillai siivilöityen jossain mielessä sitten illalla. Nyt on kello on vähän yli 3. Tässä on sitten nämä on Tiibetin esikkoja. Pikkusen täällä voisi olla kosteempaa näillä. Kyllä, ehkä. Tuolla on tuommoinen ihmeellinen toi kukinto. Se on Primula Valtoni. Ja sitten siellä takana noi punaiset, niin ne olisi sitten Primula Bullesianaa. Vielä on yksi kukka auki tuossa pienessä rodossakin. Muuten alkaa olla ihan jo ohi. Ja sirenejä. Tuossa oli polun toisella puolella on että nuokkusireeniä. Ja tämä keltainen. Mä en nyt ihan varma. Tämä on siemenestä kasvattanut nimellä Hemerokallis eskulenta. Mä en tiedä mikä tämän nyt sitten oikein nykynimi sitten olisi. Mutta aika kiva kun se noin varjossakin tuossa kukkii. Siellä on yksi tämmönen löytöruusu. Tää on Marjatan tie, on saanut ruusuystävältä monta vuotta sitten. Mut sit jos mennään takas tänne päin. Taikka katsotaan tässä välillä. Tässä vasta toisella puolella polkua. Siellä on vielä jotain pioneja. Nää on tällaisia. Tuossa on Exanidei, mutta tällaisia moninkertaisia hybridejä siemenkasvatuksia. Sitten tässä on kyllä hieno komea lilja, Lilium Kesselringianum, täällä kanssa siemenestä. Niin kuin nämä monet mun kasvit on siemenestä kasvatettu. Ja täällä on, miten se nyt näkyisi. Eikö se ole aika komea? Viime vuonnakin sain siitä siemeniä hyviä kylviä, ne on itänyt. Tuolla on lisää. Noi on siemenkasvatuksia, ne on Amerikan pioneja. Sitten täällä on vieläkin tätä luhtaesikkoa auki, vaikka se on jo kukkinut aika pitkään. Ja sitten katsoin, että tuossa on
myrkkyliljassa tulossa siemenkota. Tämä oli Spekio sumatropurpurea, mutta sitten yhtä lailla on siemenkota. Tässä on ihan, missä se olikaan, näin kyllä. Täällä oli, tämä on autumnaale, aika pieni kukkasellinen. Otetaan tuo heinä pois. Siellä. Nämä on jänniä nämä myrkkyliljat, kun vaikka sieltä tulisi siemeniä, no sanotaan tuommoista kodasta voi tulla 10-20 siementä, niin sitten niistä itää kuitenkin vaan niin kuin 2-3. Se on kauhean huono itävyys. Mutta on saanut kuitenkin aika paljon siemeniäkin, taikka siementaimiäkin. No sitten tässä. Koko kevään, kun on näissä edellisissä videoissa sanonut, että ensin, että ne ajatellut, että nämä oikeanpuoleiset on kuollut, niin sitten ne nousi. Sitten mä sanoin, että ei ne kukki, että vaan tämä yksi kukki. No tämä yksi onkin nyt sitten ihan eri lajia kuin nämä toiset. Tämä on japaniesikko. Mä en sitä tajunnut, kun olen niin kuin vaan kasvattanut, kun jollain nimellä sitten on, niin olen ajatellut, että se on sen niminen, niin sitten en sitten vaan ole muuttanut mieltäni. Taikka, mutta kyllä sen on japaniesikko, vaikka on väärällä nimellä kasvatettu. Sillä on hiukan erilaiset nämä lehdetkin kuin näillä toisilla. Näistä tulee kyllä aika jännän värisiä. Tämmöistä. En oikein tiedä, että onko melkein toi pinkimi tuossa takana on kivempi. Toi. Nää, mutta no, katsotaan, kun niistä pitäisi tulla. Se pitäisi olla kerrossa sikko, että pitäisi kukkia sitten pitkään. Että voi kyllä olla ihan jännää. No sit täällä toisella puolella, oikealla puolella edelleen tää kun kukkii tää valkoinen luhtaisikko. Tarkistin muistiinpanoista, kun viimeksi ajattelin, tää on kuitenkin tuota Dancing Ladies luhtaisikkona kasvatettu siemenistä. Niistä kyllä tulee aika voi tulla aika samanlaisikin, ettei vaikka olisi kuinka niin kuostettu jollain tietyllä nimellä, niin ei sit voi olla ihan, mutta siis varmaan, mutta tosi nättejä niistä kaikista tulee. Ja toi tuolla, eksa. No niin, joo, nyt täällä on yksi siementaimi tullut tonne, mutta sitten täytyy näyttää, että täällä on kanssa ihan nyt tässä viime viikolla noussut tämä kärsäkalla. Täällä on kanssa chiliatun. Niin tuosta. Erikoiset nämä kukat. Ja hyvin myöhäinen, sopii hyvin niin kuin näiden kolmilehtien ja vaikka minkä kaveriksi, niin kuin aikaisin kukkivan kaveriksi. Noista odotan kolmilehdistä, että tulisi siemenkotia, mutta on ainakin aika pullistelee, että voi tullakin. Sitten. Joo, tätä mä aamulla katoin, kun mä kiesin, että otanko ideaa, että mun piti katsoa kirjaston. En tiedä, mikä nyt tälle jouluruusulle on tullut. Toi näyttää aika pahalta. Mun pitää nyt, tästä täytyy varmaan ainakin noin viottuneet lehdet leikata pois. Ja voi voi. Tein nyt sitten heti niin kuin leikkasin tästä jouluruususta, missä oli niitä lehden reunoja mennyt huonoksi ja sillä niin leikkasin siitä niin kuin yli puolet lehdistä pois. Kaikki, missä oli vähäkin niin kuin jotain huonoa, leikkasin pois ja suurin osa noista siemenkodista kanssa leikkasin pois. Niissäkin näkyy jo selvästi sitä sellaista. Tämä on, en tiedä, voiko tämä nyt olla tätä black rot niin kuin tautia. Ja luin sitten kirjasta, että no tää on just niinku se, tää oli hirvittävän tiivis. Tässä ei ollut niinku ilmaa ollenkaan päässyt kiertämään näitten lehtiä ja kukkia. Siinä oli ihan niin hirveästi kukkia. Sitten se on vähän tällai sato tietysti toukokuussa ja tää oli tämmönen kostea kohta, että pitäisi olla hyvin ilmava paikka. Et saa nähdä nyt sit, että miten toi tosta toipuu. Et mulla on onneksi siementaimi viime vuodelta siitä. Ja se näkyy juurella olevan kanssa muutama siementaimi, mutta niitä nyt ei ehkä uskalla käyttää sit, jos se tuntuu, että se nyt leviää. Mutta täytyy toivoa, että tämä
leikkaus nyt sitten olisi auttanut ja sitten täytyy olla tosi tarkkana, ettei mihinkään muualle lähistölle nyt ilmesty tuollaista. Laitoin ne kaikki viottuneet lehdet ja siemenkodat ja kaikki ne laitoin sekajätteeseen, että ei mihinkään kompostiin, ettei se leviä sit sitä kautta. No, tarpeeksi kun kasvattaa jouluruusuja, niin kyllä se oli ihan väistämätöntä, että jotain tämmöistäkin sitten tapahtuu. Että nytkin tätä näin. Mutta tällä puolella on sitten tämmöisiä muita ilonaiheita. Siellä on Rantsaniassa siemenkotaa tulossa. Voisin kuvitella, että siellä on siemeniä, ainakin vähän sen. Sitten sain aikaisemmin keväällä pelastettua tuohon yhden varjohiipan. Tää on Flowers of Sulfur. Ja mä luulen, että tässä se nyt pärjää. Sitten tähän istutin pienen luhtaisikon, mikä tuli keväällä Braunhaveniltä. Mut sitten tuolla onkin auennut tollasia. Tää on viime syksynä. Nää on viime syksynä istuttu. Oxalis Adenophylla Purple Heart. Mä jotenkin ajattelin, että ne on kevätkukkia, mutta nehän kukkii vasta tähän aikaan. Ja toi toinen ei nähtävästi aio kukkiakaan. Kyllä vaan niin kuin sievä. Mä istutin ne vielä semmoseen ruukkuun tonne maahan. Semmoseen, missä on niin kuin mistä juuret pääsee läpimään, että saan sit siirrettyä helposti, että jos se et näyttää, että ei ala viihtyä, mutta kyllä se nyt näyttää ihan hyvältä. Tuossa on tuollainen tyhjä kohta, kun siinä oli yksi lilja. Nyt te oikosulku, kun mä en muista mikä se lilja, mikä piti olla. Siinä oli ihan iso yksi sipuli siemenkasvatuksia. Ja nousi aikaisin keväällä ja sitten se nuupahti. Mutta onneksi tämä jostain syystä tähän sivuun on tullut nyt. Tässä on pari. Varmaan tätä on tätä samaa. Että niistä nyt toivottavasti tulee jotain. Ja tuolla on toi lännenmetsäunikko, tuommoisia siemenpalleroita kovasti. Ja uusia kukkia varmaan heti, kun tulisi vaan sadetta tai jotain, niin tulisi niinku uusia kukkiakin. Koska se kyllä kukkii pitkin kesää sitten. Sitten siinä on siikkiminesikkoa. Nämä esikot tässä, että on ollut niin kamalan kuivaa. Mutta jouluruusuja se ei haittaa, eikä saniaista, eikä tässä oikeastaan mitkään muut, eikä valeunikot. Ihan hyvin reippaina. Ja tuolla takana on paksupraagmakin noin nätisti. Mutta esikot ei näköjään kyllä kestä tämmöistä kuivuutta yhtään. No, en nyt tiedä, täytyy ihan miettiä, mihin niitä laittaisi. Mutta kivasti on kasvanut nyt nämäkin, nämä Mekonopsis kompleksat. Ja tässä oli keväällä, kun nämä kukki, näytin niitä silloin. Tässä on tämä yksi, mistä silloinkin taisin sanoa. Tämä on tällainen, mikä niinku, onko nyt sitten verholehdet muuttunut tuollaisiksi niinku lehdiksi, lehdyköiksi. Se on niinku jännän näköinen nyt kukinnan jälkeenkin. No sitten. Joo, tuolla noita voisin vielä näyttää. Tässä on nyt ainakin, tässä on niinku, toi on, noi on nää etumaiset on Primula secundiflora, tommonen puikulainen lehti ja nuppuja tulossa aika hyvin, nyt vasta just alkanut kukkia, hyvin tällaiset tummat kukat, mut sitten takana, niin se on niinku japaniesikko. Oikea japaniesikko ainakin pitäisi olla tää näin. Ja täällä on vielä tummemmat kukat kuin tuolla väärällä, tai mikä oli siellä väärällä nimellä ja sillai. Mutta tää on aika hieno, kyllä. Ihmeellistä, että mä oon nyt onnistunut näiden kanssa, kun nää on ollut niin vaikeita. Nyt vaan pidetään peukkuja, että ensi vuoteen selviää ja sillai. Tässä kanssa niinku selvästi Brunnera ei ole niinku oikein. Sitä ei haittaa kuivuus, mutta sitten tämä imikkä, tämä on nimetön, mutta tämä on ehkä majeste.
tämä on selvästi ei ole kyllä yhtään tykännyt. Nämä tämmöiset, tämän tyyppiset samurai ja majeste ja osittain Diana Clarkin niin on kyllä vähän, ne on tosi vaativaisia. Tarpeeksi hyvin kostea, aina kosteena pysyvää ja sillä on. Mutta sitten, näkyisiköhän tuosta. Tässä ratkolemmikin kukkajuttuja. Mä ajattelin, että olisiko noin nyt sitten siemenpalluroita. Tätä täytyy seurata, jos on. Koska tuollakin oli jossakin tuommoinen isompi pallura. On nätti. Luhtaisiko, se täytyy näyttää täällä vielä, jossa menisi rankakasa romahtaa mun kasvien päälle. Onneksi se ihan mennyt. Tässä on nää on kanssa kasvattanut siemenistä ja niitä ei itänytkään montaa. Ja musta tuntuu, että jokainen on vähän erilainen, nyt vähän jo kukinan loppuvaiheessa. Yksi rimpsureunainen ja sitten tämmöistä tavallisempaa. Sitten tuossa on kanssa vähän erilaista. Ja täällä oli tämmöinen astunut punainen rimpsureunainen. Siinä on yksi kolmilehti. Tai valkoinen erectum hybridi. Saa nähdä tuleeko. On siellä siemenkota tulossa. Täällä on kanssa vähän sinivalehunikkoja. Mutta täällä on, ne voi paremmin tuossa toisessa penkissä kuin tässä. Siellä on mun korkkipuu, mikä on syksyllä hieno. Täällä sitten on näitä. Niin ja tossa on kans ihan jännä tää koreavaahtera Pseudosiepoldianum. No se olisi punertavat nämä uudet lehdet. Nyt jo niin kuin ei ole niin. Se oli pari viikkoa sitten vielä kivemmän näköinen. Valitettavasti ei mitään ihan hirveän ihmeellistä syysväriä tuo siemenkasvatuksia tääkin. Tässä on tulossa tähän penkkiin sit lisää valeunikkoja, jotka ei ole vielä, ei kuki vielä tänä vuonna. Tai yksi kukkii noista. Näissä tässä oli muutamia semmoisella nimellä kuin Sims X. Mä en oikein tiedä, että minkälaisia niistä on, mutta kiva niin kuin nähdä sitten. Ja sikkimiesikkoja ja toi kyllä nätti saniainen kanssa. Sekin oli semmoinen hybridi, polystikumäksi pignelli. Jossain vaiheessa katoin, että minkä hybridi se on, mutta en muista sitten sitä. Tuolla on takana kivoja. Tuommoista sinilatvaa vaaleanpunertavaa. Ainoa paikka, missä mulla se on niin kuin säilynyt hengissä. Ja tuossa koivun juurella. Lopetetaan tähän hienoon liljaan. Moi!